Nähdäänkö Moosessa? Mun veli omistaa sen. Ai se Ääliö veli. Just se. Miten ois tänään? Mikä on noin hauskaa? Miksi mä sulle kertoisin? Sä vaan juoruisit Jirille. Älä jaksa. Mä tulin sopimaan meidän riidat. Ai jaa. Okei. Eikö sä ole hyvän näköinen? Ja kuka toi on? Yksi mun IG-fani. Me sovittiin just tapaaminen. Joo, toi tyttö on ihan nätti. Mut sieltä kuvan takaa voi paljastua joku ihan hirveä. No ei paljastu. Et sä muista mitä iskä sanoi. Ihan kuka vaan voi esiintyä toisena ihmisen netissä. No en mä oo mikään idiootti. Mä oon kattonut kaikki Violan kuvat. No kyllä se silti voi olla joku huijari. Sä oot vaan kateellinen, kun se on kauniimpi kuin sä. Itse oot lapsellinen, kun luulet, että jollain Insta-suosiolla on mitään väliä. No ei maailmassa pärjää, jos ei oo suosittu. Mitä sä sit meinaat? Tuleeko tosta viulusta sun tyttöystävä? Se on Viola. Ja oo hiljaa. Oo ite. Me nähdään tänään. Ja sä sit kerro Jirille tai Eevalle. Ei mun tarvi. Miten niin? Ettekö te kaksi ollut mennessä Mooseen? Iskä omistaa sen ja äiti on siellä töissä. Luulet sä, että ne ei saisi tietää? No Jirillä on niin paljon työkiireet Amandassa, että se ei ehdi Mooseen. Ja Eevalla on vapaa-ilta. Lupaa, et pilaa mun suunnitelmaa. Lupaa. Joo, lupaan. Mä en potki kaveritten kanssa ihan foodista. Okei. Älä oo myöhään. En. Mitäs me keksittäis? Mullakin on vapaa-ilta. Della, huhu. Mitä? Mikä sua vaivaa? Ei mikään. Mä näen, että sua vaivaa joku. Eikä vaivaa. Tää liittyy jotenkin Severiin. Eiks liitykin? Mitä te oikein salaatte? Mistä sä nyt tollasta päättelet? Mä oon sun äitis. Mä oon itekin yrittänyt salata asioita mun omalta äidiltä. Vai mitä, että Severi ei mennyt pelaamaan foodista? Mihin se meni? Severi tappaa mut. Höpö, höpö. Sä teit ihan oikein, kun sä kerroit. Moi. Moi. Eikö sun pitänyt olla koko ilta töissä? Joo, mä tulin tekemään paperihommia himaa. Saapahan nauttia teidän seurasta. Samalla kun katon kirjanpitoa. Missä Severi on? No, sun pitää varmaan jättää ne tilikirjat johonkin toiseen kertaan. Et kerro. Severi ei anna mulle ikinä anteeksi. Mitä tää nyt on? Severi lähti ulos. Muka pelaamaan foodista. Niin. Mut Nella kertoi, että se lähtikin jonkun tytön kanssa treffeille. Se on joku sen Instagram-kaveri. Ei ne oo treffit, vaan tapaaminen. Ne oli mitkä oli. Sinnehän voi ilmaantua kuka vaan. Niin mä sanoin sille. Se oli varma, että se tyttö tulee. No en luottaa Severin arvostelukykyyn. Voisiko tää paska olla yhtään hitaampi? No en mä nyt usko, että Severillä on mitään hätää. Ei toi jätkä miltään teinitytöt näytä. Mikäs tyyppi sä oot? Houkuttelet alaikäisiä poikia kahville. Sorry, I don't speak any Finnish. Älä esitä! Mitä sä teet? Lopeta. Mikä show täällä on menossa? Kukas sä oot? Viola.
Onks tää sun deitti? No, mitä sä luulet?